Tervetuloa Break and Break-kanavalle. Täällä äänessä Ossi. Se olisi kesäloma lusittu. Ja eka tilaus laitettu sisään. Nyt mä näytän teille alusta lähtien, mitä kaikkea mä oon tilannut. Tää oli semmonen... Kävin euroelite.fi nettisivuilla kurkkimassa, että mitäs kaikkea kivaa niillä siellä on. Niin löysin sieltä vähän muitakin kuin sporttikortteja. Ja katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä on tämmönen Good Win Champions boksi. Sitten on Topps Chrome Marvelia. Sitten löytyy Prism Golfia. Oi. Ja sitten löytyy vielä... Mitä nää oli? V-Friendsia Topps Chromelta. Ja näistä tulee kaikista oma video hetken päästä. Niin pakkaa kanava tilaukseen ja pysy mukana, niin näet mitä kaikkea kivaa näistä löytyy. Nähdään.